Urbaanit lapset ja nuoret on Valtter ry:n ja nuorisopalvelujen hanke, joka kokoaa nuoret katutaiteen äärelle pääkaupunkiseudulla ja Tampereella. Rap Factory on yksi hankkeen työpajoista. Monitoimitalo 13 nuoret pääsevät kirjoittamaan, nauhoittamaan ja esittämään omia rap-lyriikoitaan. Rap Factory on tällainen kaksi kertaa viikossa, tiistaisin ja keskiviikkoisin, joka toinen viikko järjestettävä nuorille suunnattu rap-työpaja, missä tosiaan harjoitellaan mun ja Hannibalin ohjauksessa biitin tekemistä. Se on oikeastaan tämä oma rooli enemmän tässä ja Hannibal on kirjoituspuolessa sitten. Rapista kiinnostuneille ei ole aina ollut perinteisiä harrastusväyliä. Rap Factory kokoaa yhteen samanhenkisiä, pääasiassa 15-25-vuotiaita nuoria, aina aloittelijoista vanhimpiin taitajiin. Itsekin hämmästellyt oikein, että kuinka taidokasta porukkaa löytyy Tampereelta näin nuorista ihmisistä, joista ei ikinä aikaisemmin kuullut. Ja sitten tosiaan on semmoisiakin kavereita, jotka on heittänyt jo keikkaakin täällä pitkin Tampereetta. Mutta kaiken tasoisia kyllä löytyy. Monari, me olla isännän kaa täällä. Tähtineen smurfi puku päällä. Ja ei miten mene täällä säällä, joka on kylmä ja kola ja nyt ääntä. Nyt kun täälläkin porukas saa esiintyä, niin paljon itsevarmempia uskaltaa tuoda itsensä julki vähän niin kuin ja omia ideoita. Ja myös koulussa ryhmätehtävät tai videohaastattelut, niin paljon luovemmin uskaltaa ja ehkä nopeampi keksiä asioita, kun tätä räppiä harrastaa tai tekee niin kuin täydellä sydämellä. Semmoinen. Joo, ja siis tämähän tuo oikein elonvoimaa niin kuin luoville ihmisille, että ei perusarkea, semmoista duuniarkea jaksaisi, ellei pääsisi niin kuin luomaan jotain. Mä voin.